Luoja, mikä työpäivä. Onko se tarvitse näin koko päivänä tehdä yhtään mitään? Mitä tästä oikeastaan voisi duunata? Voisi vaikka pelata jotain. Katohan, vanha kun on Game Boy Color. Mitä on täällä viimeksi pelattu? Pokemon Blue. Vanhat Pokemonit. Niin loistavaa. Näistä tulee aivan järkyttävästi muistaa. Ahaa, nyt mä oon tässä kohdassa, että mä saan valita mun ensimmäisen Pokemonin. Minkähän mä osaisin valita? No en mä yleensä mennyt kovin kauan Pokemonin valintana. Eihän sillä nyt oo oikeesti hirveästi väliä. Kunhan nyt jonkun ottaa, niin pääsee aloittamaan peliin. No ehkä mä kuitenkin menen Charmanderilla. Se on kuitenkin tuli Pokemoni. Mutta toisaalta Squirtlekin on aika loistava vesipokemoni. Se on kuitenkin aivan awesome kilpikonna. En mä sitten kuitenkaan tiedä. No ehkä Bulbasaur kuitenkin, se on aivan mahtava. Sillä on tommonen hauska sipulikin tuossa. Ja se on muutenkin tosi hyvä alkupeli. Se pärjää Brocki ja Mistinkin salilla. Mutta ehkä kuitenkin mä menen Charmanderilla. Siitä tulee kuitenkin Charizard. Mutta mitä väliä silloin? Kyllähän Bulbasaurustakin tulee aikoinaan Venusaur. Ja oh, Blastoise ja Squirtle. Kyllä mä otan Squirtle. Ei vaan, hetkinen. Vai, jos mä kuitenkin saan... Miks tässä pitää valita? Tää on liian hankalaa. Mä en ikinä aloittaa tää. Noniin, come on, Joona. Noniin, nyt otat vaan jonkun. Okei, okay, silmäkin. Etten telkamentti. Tuo! Ei, mä en halua Bulbasauria. Moi Joona. Merenny sinäkin sitä, täällä ratkotaan elämän tärkeitä asioita. Mulla ei ole nyt todellakaan aikaa pelleillä sunkaan. Ei Joona. Ja nyt. No ottaisinko kuitenkin Squir? Ei. Ehkä Charmander? Ei. Ehkä Squirtle kuitenkin. Bulbasaur? Minkä takia maailmassa on niin paljon vaikeita valintoja? Miksi elämässä täytyy olla niin vaikeita valintoja? Miksi ei ikinä anneta tarpeeksi aikaa miettiä valintoja? Yksikin väärä valinta voi vaikuttaa koko loppuelämään. Mitä jos tämä on juuri se valinta minun kohdallani? Koskaan ei voi tietää. Kenenkään ei voi luottaa. Nuoret tuntevat itsensä ahdistuneeksi juuri tällaisten syytten takia. Miksei kaikilla vain olisi yksi polku, jota kulkea niin, ettei kukaan voisi mennä harhaan? Tästä ei tule mitään. Mikään ei auta mua tässä ratkaisussa. Ei ole mitään pakokeinoa. Elämä on ajanut minut tähän tilanteeseen. Ei ole muuta toivoa. Tähänkö se nyt sitten jää? Ei ole muuta keinoa. Hyvästi. Kaikki. Pitkiä tummia käytäviä.